Suomelle tärkeät vientialat on menettänyt todella paljon työpaikkoja viimeisten vuosien aikana. Mistä me saadaan näitä työpaikkoja, se on olennaisin kysymys tässä. Me voidaan esimerkiksi perustulon kaltaisilla ratkaisuilla parantaa työn vastaanottamista. Me halutaan parantaa työperäistä maahanmuuttoa, jotta me saadaan tänne kansainvälisiä osaajia, jotta me saadaan tänne luotua sitä kautta uusia työpaikkoja. Ja me halutaan elvyttävämpää talouspolitiikkaa, jonka avulla pystytään tekemään uusia infrahankkeita ja sitä kautta saadaan talouden rattaat pyörimään. Me halutaan vihreä teollisuusstrategia, jolla saadaan Suomesta johtava maa puhtaan teknologian ja energiatuotannon alalla. Me tarvitaan Suomeen uusia työpaikkoja ja tässä on keinot. Meidän on pakko toteuttaa nämä ja vihreät tulee toteuttamaan nämä. Me halutaan nostaa työllisyysastetta luomalla 200 000 uutta työpaikkaa vuoteen 2020 mennessä. Näin me tullaan parantamaan julkisen sektorin tasapainoa 4,5 miljardilla eurolla. Tehdään Suomesta parempi maa, hoidetaan Suomen talous kuntoon. Mun nimi on Ozan Yanar, nyt jos koskaan.